Toisa sä nyt saatana ja vittu kiva, et kaikki saada helvetin hyvin. Eikä ketään vituttaisi kenen vikaa. Mut kun se on vaan vittu täysin mahdotonta. Aina löytyy niitä vitun väsyneitä paskakasoja, jotka kusee vittu muillekin tuille ja vielä vittuille päälle. Sellaista ei vielä keksittykään, joka tappaas kaikki ne saatana kusiset katapaiset pois. Ja sen takia onkin viimeisen asti taisteltava sitä saatana paskaa vastaan. Kaiken mä vittua, vittua meidän kaikki. Kun mä en vittuka, vittu kun mä en mitä. Minä vittu me kahden edes kaiken mä vituttaa. Näin, vituttaa. Näin vittua kaikki, kaiken mä vittua, vittua meidän kaikki. Kun mä en vittuka, vittu kun mä en mitä. Mitä vittu nyt vituttaa. Vituttaa! Mä pitää käydä! Se tyylikkää sulle te! Mitä vittu sä teet? Näin tuntaa mua! Se toinen koiva! Jos on väistä sua! Vittu mulla on kuva! Käännit! Lähdin sanomaan mua! Ensin sä tuomaan mua! Sitten kysyis pian! Mikä tuntaa sulle? Jos sä kesken pystyy! Painakaan sun puolelle! Ja jos sun vittu on mun kylmärin paskaa! Päivättä toiseen! Kirjumistää vittuilla! Karin puolella kirisee! Naisen röntgeni varisee! Ja joku jätkä uhaa! Vittu hankkikaa! Mitä vittu te ootte saanut aikaiseks? Pelkää paskaa larmittee! Yhteiskunnan varoilla persä ovessa! Ja löysät kuulit kädessä! Saatanalaiset! Vittu mä katsoin! Vittu näillä syödäkään mä mikä suuri! Vittu muuten rantarapuna! Nyt katsotaan mitä säädetään! Niin saatana! Punainen pipo! Amismikset! Lepsiläiset! Koukkapaita! Pillifarkut! Tulipuhun takki! Vaiharikäikät! Armeen rikku! Mikä vittu sä oikein oot? Saatana kun joku vittu kauppakeskus aivan ovessa! Ja siellä tarvitsisi joku kusinen peli! Kiinni menee ihan vittuun sekaisin! Ja valmiin odottamalla vääntyvän asteen pakkasessa! Muutenkin jengi ostaa kaikkea vittu turhaa paskaa! Vaan se tekee sua halpaa! Ilman koska kaiken maailman pelikaali varasta kukaista! Kun nää kaikki muunnon päästöitä ja kaikki ravennukset täyteen paskaa! Vittu kaikki pitäis houkutella yhteen halliin! Joku ilmaisen vispilän perässä! Ja räjäyttää koko paska ilmaa! Vittu kulku, raiskasin sotaveteraanin muiston, ei saatana! Kärripää, sikariska, väriä, kiskoa, vahtelykäinen, sun paras käveli, vastaan, turista, uuden vainen, ja vuoden päälle, ikan sukari, vitoon! Suomi ei ole kaulassa, raikkoa ja vaivaa, kädessä, torpeen, niitata, sitten ollaan niin miestä, ja huolta, tarisona heikkeessä, huolet, mitä rakentavat, jotkut painet ja reissään, kaikki sotaveteraanit näkee sua, sä et ole niille yhtään mitään, korkeita, pelkää, kasvaa! Mitä vittu, te rasistimielet onkin kilaatte, pelkäätte saatana erilaisuutta, vittu maailmassa ei yhtään samanlaista ihmistä, tukehtukaa omaan paskaanne! Vittu haarasmielinen mulkku saatana, etkö se vittu pelle tajuaa, et jokainen vittu erilainen, mutta yhtä aikaa samanarvoinen. Mikä ei vittu vammaisempaa, kun syrjää ihmisiä erilaisuudesta, vittu paska ei mun kelaa nyt, säkin oot vittu erilainen. Kaikki ihmiskunnan paska johtuu siitä, et ihminen on niin vittu itsekeskeinen. Rasismi, vittu, rasismi, vittu. Kaikki saatana rasistimielet, vois vittu telottaa julkisesti. Rasismi, vittu, rasismi, vittu. Ei vittu, mitä porukkaa saatana. Miten voi olla niin vittu aivoköyhä säkkiä, ettei pysty elämään toistensa kanssa. Mä
vittu pitää olla tappelemassa. Voi vittu lopettaa nyt saatana se mullata idioottiselle. Kasvata juolauta aikuisiksi. Jokainen meistä erilainen. Ja vittu niistä tulee aina olemaan maailman loppuun asti. Halusitte sitä tai ette. Tapautukaa siihen vittu arvopaskat. Tässä tiskätä uuden puhelimen. Kun piti vittu saada parempi kameraa. Ja isku maksaa sun treenikkäät lutkavaatteet. Penkkaat kun huora. Ja sun iloissa joku vittu turra julkis. Voi vittu! Tajut sä oikees kun laitat kovin eteen. Et vajat äijät rukkaa niille seuraava askel on. Ja ne lähettää sulle viestiä ja maksaa sun uudet parkut. Ja silmät niitä punaa alasti polvillaan. Haluatko sä tulla räyskatuaksi? Likainen pervo tuo sun elämään. Mieti, vittu mieti. Ennen kuin otat sitä täysin turhaa kuvaa. Yksi vittu parvekella sekoramatta. Tunne vittu kauan sen voi kestää. Vittu pekko kuule oman aavan. Ette jaksa tehdä töitälle. Soita seuraavaksi verolaisille. Niille uudit mene muutenkin. Sistimätellä. Miksei oo hommi. Miksei kuka maksa. Mene ristoja. No vittu sen takia. Että vaan vittu palkaatte vaskatoususta ja valitatte. Mä tuon pakeen netissä uudella. Koitatte naamasta naamaisena. Voi vaan vittulla pelkurimaisesti. Joku vammaisen ilmerkin takaa. Joka vittu asiasta voitetaan. Se saatana mä-älyinen mieli. Ei tiedä sillä paskenaisella. On muuta elämä kun alkua kaikki pystyyn. Vittu mä vyön teitä vitun orpaat. Vittu. Tässä on teille vastaisvuoro. Oma elämä vitun tyysä täysin tyhjä paskaa. Oma lievitön tää haukkumalla kaikkea kaikesta. Täällä on muutenkin otettu siltä ja raiskata jollekin etti. Vittu sitten tietää sitten miltä se paska tuntuu. Mikäli viitannut mikään maa, mutta kun pääsen perille, niin kaikki kutsuttiin koolle ja ilmoitettiin, että nyt alkaa yhteen. Puolet porukasta saa lähteä kävelemään. Siinä on monta perheellistä ja velallista. Vittuko ahneudella ei oo mitään rajaa. Elämää pitää saada lisää rahaa. Työpäivän jälkeen täytin vanoja viidenpuoleen peissalla. Otin tallista auton ja vetämällä vailan. Vaivailaksen teidän peräni katsomaan. Ajoin pomokodille ja viskasin polttamalla ikkunasta sisään. Vai vittu huolta, tuli minäkäs alas. Hakkasin sen kuoriaksi, se lentu pyhän nurmikalle. Vittu nuora, vittu nainen paska huora. Kuole vittu nainen huora. Vittu sulla raa, vittu mulla pilu. Anna mua vittu, anna mulle raa. Anna sulle muna, sit saat raa. Raa saa pillu, raa saa ilma. Ryöstä sun raa, ryöstä sun pillu. Raa tuoda vittu, raa saa pilusta. Vittu, paska, raa, huora, pillu, turra, elämää. Koskainen luuta, epidurali huuma. Ristiriitainen tunne, viimeinen ponnistus, elämän tarkoitus.
niinku mussuka vaukkuliinia. Onko meidän kultamurumussukalla nyt varmasti kaikki hyvin? Meitä tätä törmäkää! Mitä tää maailman sairauspaikka vaivittaa? Just toinen että joku vitun nismainen kusin huora oli vienyt sen 4-vuotiaan pojan vankilaan. Jossa sen punaton luuseri paska isä puoli oli raiskellut sen ja äiti oli pitänyt lasta paikoillaan. Koivan rangaistuksella pääsee ihan liian helpolla. Se jätkäys kytely yhtään vuodesta ja teivästä perseestä. Vainita huora, vittu talattu paskakoloinen. Vittu talattu sellainen päivän päälle. Mitä saatana, vittu mut ois pitänyt laittaa sen pojan tilalle. Ois vittu homokoitteen äsken mut saatana. Että tullakaan vittu huoraa. Mulla ei ollut sille kusin päälle patton veitsin taskussa olisin ottanut sen. Kuppasin kylmän esille ja viittänyt halki paluan. Rangaistuksella pääsee ihan liian helpolla. Se jätkäis kytänyt yhtään munista ja teivästä perseestä. Vittu mä etäsin sen tatar kulkunut sen vittu vaikea. Alienneella kylmällä hiirestä roikkui. Vittua! Sorvataan käivät sun perseeseen ihan vittu syvälle. Ja vielä lopuksi viiletään ruosteisella puukalla hyvin korviin luoraan. Hei, mulla on kattokaa kaikki vittu tälle. Mulla on jo elämä vaan. Mulla on blogi, jossa kerro siitä kuka joka päivä käy nostamassa vaatteita rikkiään pesy. Susia, otan pesyä, joskus käyn salilla ja otan vastani kuvan ja näytän naulata ihan joku nakkaltaa. Sitten kaikki muu yhtä paja, tyykyt tikkaa ja jälleen tätä paskaa jauhataan. Ja kun meidän sanotaan kaajalla, niin se on kiva kirjoittaa siitä kun ei löydetä mitään eikä tuu, koska mitään saavuttamaan mä huolen täysin tehdä kuolleraa. Mitä vittu tää on mutsutaan? Onko kävi liian laaja vai liian vahvaa? Onko toppa liian liiroa vai liian paksua? Onko ulkona liian kylmä vai vittu liian kuumaa? Tetkikö netti? Tuliko paperi aivan? Väsykö silmät telkkarista? Vittu saa ne valitat? Sale menee liian hyvin. Tulis satoja pois tällaiset vuorot. Vai vittu saatana! Kyllä vittu kaikille esim paskapäitä olemas. Mut vittu kyllä melkein voitopia. Noi saatana anonyymit paskahuorat. Jotka kirjoittelee netissä kaikenlaista paskaa kaikista. Vittu sun porukka äänitä kun se persen runkeri poja sakkaa mitä löytyy. Vittu oma elämä on niin täysin mitätöntä paskaa. Jos pakko yrittää kohentaa sitä täysin olematonta itsetuntoa. Alkuvalla päätä ei vaan vittu tyypille. Ja vittu kaikista väsynetyttäs kova hommas on se. Et ei vittu kun se päähuorellaan jo pokkaa sanois että naamasta naamas. Vittu kirjoitellaan anonyymisti. Vittu kuulin kädessä ja rikkuolin tousussa. Voi vittu! Vittu sellaisen saatanan paska alkuun. Saat vittu keille. Miten ottaisin sitä mulkua työtämällä tulikuumia neuvoja. Te persereikään. Vai vittu nuoraa. Raukkamaiset. Anonyymit. Kusipäähuorat. Vittu mä vihaan teitä yli kaiken. Teille vittu löysä kullella. Ei oo vittu minkäänlaista selkärankaa. Sen tekee teidät kaikki vois vittu hakata tuoden paskaks. Eikä se vittu vielä mitään. Mitä murattavat runkerit kirjoittelee paskaa aikuisille. Mut kun nää saatana raukkapeisteri pulikaskaa housut. Haukkuu täysin viattomia peskojakin. Ei vittu et on kusipäällä pokkaa. Se koko porukka on täysin vailla ihmisarvoa olevaa paskaliilia. Ne pitäis vittu kaikki naarata yhtään ikkuja ja raiskata mulle torisalla. Ei vittu! Nyt olenkin sanottu paska, et onks sä vittu? Mä tiedän vittu kaiken paskan, eikä näitä saatana ketään rauhaa. Vittu mua vituttaa kaikki nyt vitusteen. Nyt saatte vittu omat kuulla siitä. Mulla näyttää kaiken sen paskan pitkin tänne oman persen avojen saatana. Voi vittu arvoa! Vittu
Mitä vittu omalla musaa tää nyt on, ei jumalauta. Nyt loppuu tää saatana indie-poppi. Ei vittu. Nyt vittu sieltä saatana trumpetakaan mulku. Saatana töissä kitaran peisessä. Basisti, jolla missään vittu porjatseen nyt. Kuunteles tätä. Oot sä jotenkin päässyt siellä? Vai mitä saatana selkärangosta musta auti sua oikein vaivaa jumalauta? Vittu aivan käsittämätöntä paskaa. Et iso mies ei vittu saa itsestään sen verran irti. Et vittu omaa kersansa hoitais. Peskä syntyi, mut sä oot normissa. Peskä leiva, mut sä oot vittu töissä. Peskä herää yöllä, mut sä vaan makaat. Persa huumeessa ja vetelä toussa. Äiti halus oma aika, mut sä oot harrastuksissa. Kersa halus sua myö, mut sä vaan roikut kesässä. Mitä vittu, se on sun oma pentu. Niin mitä vittu sä et hoida sitä? Ei jumalauta! Setko minä viimein? Sun sä tarrottu itse sen verran iskeltä kiinni. Et saatana pysty tällaisen kerraskessa nyt pari tuntia yksin. Niin mitä vittu? Sulla pitää tehdä jumalauta kaikki valmiiksi. Kaikki mitä tulla vittu välissä vielä pentu nukuttamaan. Vittu näin mun mommonen leijus on paskaa. Lopetella saatanalaisille, joiden vittu on myös kuntoon niinku yhden kuuluu. Mikä vittu näitä nimenomaan pienten riivaa? Vittu kun sä edes lapsia kasvattaa! Jumalauta koulussakin opettajat pelkää! Tiedät kerman pyrsyn tersujalle! Liitojuoja porrukat! Oli vittu saamattomia jutun paska-aamoja! Mitä vittu tätä maailmaa niille? Tersuille liihdää saatana! Selkeät rajat! Ekset konestittää! Ei kannata anuroimaan ja pirittämään! Ennen kun peskämään mittaseen! Mitkä se on tullut? Te lähdette ojennukseen! Ei kannata pereks! Jos sä vittu annat itse kävellä sun yli, niin nehän käyttäis sua hyväksi koko loppuelämään! Vittu tää annettu periksi ja niin helposti! Yksi sukupolvi raskattu pelälle tutellaan! Mut ootte antanut kersojen närjellistä! Ja mitä ne haluaa? Sä vittu meitä nyt koittaa saada niitä ruotaa! Kyllä vittu oppinut teille, että annetaan tahtonsa läpi! Vittu koko yhteiskunnan on saatana paska nousussa! Koko vittu systeemi on kyykissä! Teidän vittu kusipöttön takia! Ja turha yrittää lävitä! Se paska, mitä tätä ajattelut, leviää kuin joku vittu virus! On vittu mulla lähetä tätä pää! Vittu tää niin paljon! Ja saatana voimat! Mikä vittu vielä ei joten saanut tekemään tällaista paskaa meille kaikille! Mikä vittu? Mä käyn tänne teille töikseen! Eli koko vittu ihmisen sukuolen täällä tänne havailla! Ei mitä vittu! Mitä saavatonta paska-autoporukkaa! Vittu! Huorat! Ajasko mä kerron yhdessä pohjassa näitä nimeltä tyräilijä! Ja vittu sellaista vittu kateellista elämänsä kyllästynyttä vismaa! Joilla ei edes ihmisarvoa! Saatana varsinkin joka jaksaa menetiä ja puhua paskaa toisensa selän takana! Mikä vittu siinä on? Kun joku ei oo paikalla, niin siinä puhkenut takana ja selkää sinne päivää! Vittu teidät saatana kateelliset panettelijat! Pitäis siitä alasti keskellä tarjaa! Ja teitä sais koko käydä raiskaamisen putkevasta! Vittu! Tuntin sitten saatana nauhistanut sen paskan! Ja sitten kun nipäät sen vidätte päivästä toiseen! Vittu! Eikä ole selvässä tarpeeksi sisältöä! Kun mitä vittu saatana joka tilanteessa mussut takakarista! Kyllä vittu teidän ystäviä! Niin mitä vittu! Ei tuotella puukko selkää! Pois saatana! Teidän pitäis saada rintamalta kiinni puhumasta paskaa! Ja kirjailemasta voitais saman tien pistää Romiolle! Niin kuin heti saa löydät! Siinä ois vittu koittaisi soittaisuudelle! Kun liekin tuolle tälle paskasen karralle! Nyt vittu loppu! Se saatana kirjailu paska! Tän teitä riistetään kaikki! Mitä teillä on jäljellä? Siellä vittu säällittävässä paskaelämässänne! Mitä on vittu
vittu väärinkäistä. Älä vittu käynyt tänne mun kaistalle huoraa. Mukaan ja mennä kyljessä sitä, eikä mennä keskelle perään. Oi vittu, kiela mersi koskee ojaa. Tappa tätä valvoina, nyt mä autusta ulos. Jeloksia koskee ja mennä, seuraan kosi mä tiedän. Hakee sen elmaa meskas, ja mä koten tuolla rikattamaan. Vaikka se kuulin jätkeen pirun peränsä. Mitään arvaitti tahansa ilmoilla. Ensinnäkin kun tätä vetkeen käytöjä. Täällä liikenne toimimeko hyvin verrattuna. Monen takapainolla tai edes tänne. Olla mikään pikku kyläsi. Vittu saman tien olla keskeri pystyssä. Kun vaihtan arvaisti kaistaa. Täällä jengiset taju mitä vilkut arvottaa. Mun on itse keskeisten kusimetten kaupungista. Kuitenkin yks aivan saatana vittuvainen juttu. Nimittäin noin vittu vuonopilahan Armstrongin. Toi vittu vaikeeta yhteyttä. Ettei teillä vitun ormoja niitä pohkeet kolkee sitä. Saatana kerros persen pillari. Yhtään luoja kun mitä auton peleen. Vittu mitkä se ajopaa. Pajyrkettää kiinnissä teidän perässä. Huomas mittaa 30 tukkii kova vitun liikenteen. Miehekö joku pillari pelle ajaa mun edessä niin paljon kaasu pohjana ja se mulkun päälle. Jäljelle jää vain perinen koska kasaja. Ei vittu satanaa! Minä helvetin vitulaisen paskan ja on liittystä kuntoon! Mitä vittu oikein? Älä vittu rupee mulle musuttaa tää sääli paskaa! Se ei saatana muu teo! Voi vittu päätä vaisaloinen! Lopeta ne saatana juominen ja mene töihin! Vittu arre saatana! Mä pääsin vittu vankilasta vittu pelleen! Hakkasin se mun vittu ahden paska, kun mä kuolin yksin. Mut ei tää saatana Suomesta tarvitse murrasta istua kun pari vuotta. Oisin varmaan voinut tämän tien raiskata sen koko perheen. Ja olisin saatana saanut saman kakoon. Näistä vittu hienosuistavin takia mä oon taas takaisin kadulla. Ja nyt vittu alkoikin saatana päitä puta oikein urakalla. Vittu naalleet kulkut saatana. Ne saatana säilyttävät kaskikesät. Jotka revittelää meidän pienitulosten selkälähtä. Ja tunkette sen oman läskin perseeseen. Tää tulee saatana vastais kun teille huorot. Vittu! Ensi kerran vittu listaa teistä kaikista, jotka kuitenkin raameilta muilta. Setketty ajan saatana venäjälle, jotta siitä mafialta sinkkyy granaatteja, rinkyympäri pistolia. Sitä ei vittu takaisin josta pusikon kautta. Laitan teille kaikille nuorille viestiä. Et nyt ois tarjolla rahaa, joka on viety köyhiltä ja sairaalta lapsilta. Sit kun te vittu onnettomat passunet saavutte paikalle, laitan teidät kaikki riviin. Ensin ammun kaikilta lumpien puusiksi. Sen jälkeen lasetaan rynkylän läpi. Tehdään granaatin jokaisen perseeseen ja vedän sokan eteen. Sit kun teidän kumppanit ruonne on räjähtynyt tuonne paskaks, niin kerran rautoinen kappale tyynteen kasaan. Sitten näitä tulee jankulotuksen sinkulla perään. Vittu! Eiks mitä vittu tää nykyään saatanas? On se, et pakostais minkä tahansa pro-velkeen. Ei vittu saada tehtyä vittu muovipaskasta. Päällepäin voi näyttää, et joku kavaa rautaa. Mut vittu, sit se ei ookaan. Vaan siellä saatana sotkettu jotain vittu muovipaskaa sekaan. Ei vittu, rauta ja muovia. Ei vittu, on tasainen raja. Kun tehdään valmiiksi täysin paskaa tavaraa. Joka vaan näyttää sitä, et sä muka voi nakavaa. Mut vittu sit kohat näyttää sitä. Ja voi vittu, eipä pari tarvitse impasta. Nyt paskanaan sun saman tien. Ei vittu! Mä kyllä sano, et yks vittu kun se sen viimeistympi mitä olevas. On sellais vittu besservisserit, jotka vittu luulee aina olevansa oikeessa. Et vittu kun käy pitää olla olemassa, ollaan vittu olemattomilla saavutuksilla. Voi vittu! Et ei tapaa, mitä tuossa paskan kanssa alkaa saada mua.
mitä leuki. Et vittu mä tein sen ja sen paremmin. Ja vittu mä tiedän sitä ja vittu mä tiedän tätä. Vittu ja vittu sama, vaikka tietäis vittu mitä. Vittu ei kiinnosta vittuikaan kuunnella sellaista mulkku, joka on koko ajan jokittavassa muita kaikessa. Mä vissiin vittu niin vittu huono itsetunto, et pakko koittaa korjailla sitä yrittämään tukea kaikki muut ihmiset vaan rakko. Mitä vittu on vaan? Ei saatana! Mä yritin saada tiiviskunnan pohjansakka, et mä jumalauta. Seuraava kerran kun tulen sälään vittu keulleen tyrkyttämästä omaa karmuutta mulle. Nimenen saatana pään puskulla vittu nenän poskelle. Vittu siinä on sit yliset sitä omaa väsynettä paskaas. Voi vittu keuli on besservisser paskahuoraa! Säätänä kun sinä oma nukkeri, muotoinen kun vittu kriitikko. Vittu se mitään, mutta kun sä viljelinen on tautunutta kusta. Vittu jenki tekee tänne työkseen, niin mitä vittu se tuntille onko? Et nyt ollaan vittu huonosti itsensä raasta. No totta minussa on duunista, kun duunista on saatava. Leikää mitään, myös sä johtaa sama jollain duunarille. Että sulla on liian korkea litsa, niin se hakkaa sulta lopeat paskakseen. Mitä vittu se pikkusen kosket älkeen muu kun kuvittelet, että musiikin tekee ylisetään ja se duunista mitään torjumassia. Vittu kun mistä tsiikistä tykkää, mut se kuuluu. Mut siinä ihan vittu on esimerkki siitä, kun onnistunut kaupallistamaan oman musiikkinsa. Tää voi paskaa huusa, ei kuuntele kukaan, vaan syvä itse. Mut anteeksi hyvä siitä, että jotkut muut kuitenkin pystyy saamaan tästä hommasta ihan vitusti palua. Ja näyttämään jäällitelesestä, se on aina spirissä, aivoissa sairasta. Kaikkien ekojen teon, eka biisit on hyviä ja sit alkaa kaupallinen huoraaminen. Mitä vittu on sellainen musiikin tekeminen, joka ei käytä siihen, et tekijä saa siitä palkkaa. Jos musiikka menestyy, niin se on sanoko duunissa palkankorotuksen. Totta kai just erikseen rallarit, metallikat sun muut huorat, jotka niin vittu pelejä, etten edes taju. Ja kiitä Juudampania 100 vuotta sitten. Ja näillä ratsastetaan niin samalle jutulle. Saisetaan ihan vittu paskasti, mut ei unikkaa, kun on niin vittu sijoisia. Teille pilaiva kriitikko ei keviä